Sateista huomenta täältä Käpylästä. Täällä on itikat syö minua täällä ja koirien kanssa ollaan. Kovi on tänään luvannut sadetta koko päiväksi. Törmäilevät toisiinsa, kun et muuta keksi. Tänne juoksee tuonne ja tuonne olkkariin syömään. Neljäkonnellista pyykkiä olisi tänään viikattavana. Nyt on laitettu pyykit taas. Eihän siinä mennyt kuin melkein 25 minuuttia. No toi vielä pitää, mutta se nyt voi laittaa tähän vaikka tuollakaan. No kun sulla nukki siellä. Niin. Hoidatko sinä nukkea? Niin, hoidatko me nukkea? Mites tuo Retu? Onko se ihan rönttönen koira siellä makkaileva? Niin, mutta se... Hei sinä, elä syöstä. Ei syö ihata. Joo, koira. Kuka se siellä on? Sinä oot siellä. Joo, sinä oot siellä. Sanotko moi? Te terve! Niin. Hän haluaisi tän. Mut ei saa. Kuka kiipe sinne? Hei neiti. Tötterö. Kuka meni sinne? Heittikö äiti lelu tuonne uunin päälle, niin Loiri rupesi vähän vinkumaan. Siinä meni kuule. Siellä on. Niin. Uunin päälle äiti heitti sen, kun Loiri yritti syyä sen koko ajan. Niin. Yrittikö se koira syyä sen leluun? Niin? Hoidatko sinä koiraa? Nyt se tuiskahti pylly heilautti sinut nuriin. Mies on tuossa... Apuota koira potkii tässä. Mies meni korjaamaan oma autoonsa. Sillä oli pari päivää se poissa käytöstä, kun sieltä hajosi semmoinen osa, että se ei voinut ajaa sillä. Niin. Sillä oli minun auto. Auto käytössä sitten ja nyt se sai eilen ne osat siihen, niin näkee ihmetellä, että koira tässä puskee koko ajan ja toinen makkaa tuolla. Niin apua. Tosiaan, sielläkin tuli kanssa. Vähän menee nyt riehumiseen. Koira jo putosi sieltä. Joo, eli... On korjaamassa autoa tuolla. Irti! Ei ainupupua. Irti! Tän siitä saa kun elätä häkkiin noita koiria. Toinen on kyllä ihan rauhassa, mutta toinen on energiaa täynnä.
ja lapsi päällä. Kuules, kakara. Niin, pikku tiitukka tuli. Ootko sinä siellä? Taas sinä oot siellä. Ai, hyssytteletkö sinä? Hyppää. Hopputi, hopputi, hoi. Hopputi, hopputi. Hei, puttoo! Kaikki sotkut siellä. Leikit on siellä. Hei, sä puttoot ihan oikeesti. Hehe, sinä menit. Tuiskis, älä kato kaavut. Ei oo äiti, kun Alina on siellä. Ja on tää ihan mahoton. Ärsyttävällä tuulella on taas tuo. Niin virtaa täynnä. Tää on taas tämmönen laiskia. Vanha laiskiaiskoira ja... Mitä nyt? Joo. Ei oteta sitä pupua. No ainoa pupua ei saa syö. Noiri. Aiu. Ootko kaveri? Kahvi haisee. Noniin. Siihen maalattiin tää keittiö nyt valkoiseksi. Ja koira. Ja nyt mä sit sain semmosen hyvän idean itselleni, että tuo seinä, toi seinä, se vaihtaa väriä. Ja se väri on joku näistä. Saatteko saatte veikata ihan mielessä, että mikä näistä väreistä se voisi olla. Millä värillä vietään tää. Tästä on ottanut kirjan merkiksi yhden palasen. Että, joo. Mut tosiaan, toi seinä tulee eri väriseksi. Jossain välissä, itse asiassa varmaan miehen seuraavalla lomalla sitten. Joku kyylää siellä. Tein sämpylä taikinan tuonne kohoamaan. Saahan vähän ruoalle sämpylöitä. Hyvinhän tuo on kohonnut, kun lasten Hello Kitty pyyhennys. Tuonne asti on jo kohonnut. Ruokana meillä oli pyttipannua itse tehtyä. Meillä oli jäänyt noita perunoita, keitettyjä perunoita. Niin niitä sitten ja vähän lenkkiä ja kananmunnaa niin tehtiin. Toi pyttis. Joo, jos laittelis kohta puoli saunan lämpimän ja uimaan, vois kävästä uimassa tuossa saunan yhteydessä ja sellaisi. Kiitos kun katsoit videon ja kivaa viikonlopun jatkoa. Heippa!